jos tosta sitten taas toi kytkin koppupatentti, kun ei toi se on liian löysää sieltä, niin pääsee toi, en tiedä mikä ton on sen nimi on, niin tee kumminkin irti ja ei oo työkaluja mukana, niin ei se oo korjattu. Täytyy sitten muuta netistä mennä ostaa nippusiteitä ja varmaan toi sivuleikko. Mä ainakin pääsin tänne muotoiltiin.